Leo-Pekka Tähti ja 7 kivenkovaa muuta ratakelaajaa ovat valmiita 100 metrin pyrähdykseen. Ja siinä näkyy statistiikkaa, grafiikkaa ruudussa, joka suomalaisia lämmittää. Mutta tänään lämmittää myös sen, että Leo-Pekka Tähti. Tieto siitä, että hän on huikeassa kunnossa. Se todistettiin eilen alkuerissä ja nyt lähdetään katsomaan, jännittämään, kuinka Leo-Pekka Tähden tässä finaalissa käy. Kun kelataan taaksepäin tätä huikeaa suoraa, Ateena 2004, ykkönen 100 ja 200 metrillä. Pekingissä kultaa satasella, samoin Lontoossa. Ja nyt sitten Samuel Carter radalta 1. Dohassa MM-kisoissa 6. 14.35, hänen kauden parhaansa. Saiko Gonien, 33-vuotias taimaalainen siinä niin. 14.44. Kauden paras aika hänelle ja sitten Leo-Pekka Tähti. Siinä hän on valmiina jälleen yhteen suureen starttiin urallaan. 13.85, kauden parissa 13.63 oma ennätys. Tai siis tuo maailmanennätys ja sitten ennätys siitä vielä parempi. Ja katsotaan kuinka Lepe tänään käy. Erik Hightower, urakehityskaari on ollut oikeassa suunnassa. 14.20, Dohan 8. viime vuodelta. Sitten kova meni Hollannista Kenny van Wiegel. 14.01 tällä kaudella. Sitä kolmospaikkaa ehkä tässä kisassa hänelle sovitellaan. 13.78 ura komea ennätys. Ja Liu Yang on tänään huutunut jo kultaa pitkässä viestissä. Hallitseva maailmanmestari. 14.11 tällä kaudella. 13.77 viime vuonna Dohassa. Kuinka käy Akselilla Tähti vastaan Liu? Yoshifumi Nagao, 53-vuotias japanilaisratakelaaja. Ne oli jo vuonna 1996 Atlantassa mukana. Ja kiinalaisväriä täydentää Su Yangfeng. 14.39 tällä kaudella. 7 startti hänelläkin jo kisossa. Ja kyllähän tässä nyt asetellaan Tähti-Liu-kamppailua, nimittäin Tähti 14 tasan kevyesti alkuerissä, Liu 14, rapiat oliko 11, myöskin kevyesti. Viime vuonna Liu piti alkuerissä piilossa oman vauhtinsa ja nyt lähtö on todella tärkeä. Kuinka Tähti pääsee tästä matkaan? Leo-Pekalla oli eilen huikea lähtö. On se nytkin todella terävä. Leo-Pekka Tähti lähtee siitä kovaa. Milloin lähtee sitten Liun kova vaihde päälle? Tähti tulee tässä vaiheessa vielä kärjessä. Tulee, mutta Liu Kyllä tulee kultaa! Leo-Pekka Tähti ottaa 4. peräkkäisen Paralympiakullan, tuulettaa maalissa. Hän tekee sen aika 13.91. Suomalaista urheiluhistoriaa takoo tämä ihmemies pöytään. Ottaa hyvän startin, ei anna kiinalaisille tällä kertaa mitään mahdollisuutta loppujen lopuksi ja palauttaa valtikan itselleen. Viime vuonna se kävi lainassa Dohan ajan Kiinassa Liu Yangilla, mutta hän tekee sen, oli eilen tyytyväinen. Hän Tuomas tiesi olevansa iskussa ja ottaa sen omansa pois. Suomeen Paralympiakultaa. Kyllä. Veto ei ollut ihan niin rento kuin eilen alkuerissä. Se aikakin kertoi, se on 10 kovempi vain kuin eilen, mutta se riittää, koska Liukaan ei paranna sen enempää, eikä Van Wegel, vaan 13.90 ajalla. Leo-Pekka Tähti on megatähti. Hän voittaa nyt jo 4. kerran peräkkäin 100 metrin ratakelauksen. Tämä luokan, missä mennään kaikista koviten. Hän on maailman nopein ratakelaaja jälleen ja 4. kerran peräkkäin. Viimeksi joku muu on voittanut vuonna 2000 ja ei tässä Liulle jää muuta kuin liuta hopeaa näistä kisoista. Ei kultaa ratakelauksessa. Hän jäi myös 4. kakkoseksi.